Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirteero. Ja tervetuloa katsomaan halpaa tavaraa Kiinasta jaksoa. Ja nyt kun ulkonakin on jo pimeää ja luntakaan ei ole, niin onhan se kiva kävellä ulkona kun näkee. Ja ei, en tarkoita heijastimia. Jos heijastimia haluat ostaa, niin Facebook-sivuilta löytyy linkit hyvin heijastimiin. Ne oikeasti toimivat. Eli nyt ei ole kyseessä heijastimet, vaan jotain muuta. Ja tuote on tässä. Eli kyseessä on 6000 lumenen Shadowhawk X800 taktinen taskulamppu. Armeijakäyttöön suunniteltu, pitäisi valaista niin paljon, että mitään muuta sä et näkään, kun tällä valaiset. Brillante torcia LED lukee siinä. Complemente in metallo, jotakin sinne päin. Tuossa lukee 800 metriä. Minä hyvin vahvasti epäilen ja ehkä osaltani toivon, että tämä ei oikeasti yltä 800 metriä, sinne ei ole mitään järkeä. Paljon ranskaa, joku voi kääntää näitä, jos haluaa. Avataanpas. Eli kotelo tuli mukana, ja hintaahan tällä tuotteella on $8.99, eli se on siinä noin 8 euroa ja 5 senttiä. Eli alle 9 euroa nyt tälle, eli hyvin lähellä kuitenkin oikeasti 8 euroa. Ja mukana tosiaan tulee tämä kotelo. Ja kotelon sisältä löytyy... Tämä on todennäköisesti vyöhön tarkoitettu kotelo tälle, eli sitten taskulampuun saa pidettyä omalla vyöllään. Todennäköisesti siihen. Sitten löytyy valkoinen putki. Mielenkiintoista. Sitten löytyy... Really? Ei muuta. Mä niin kuin ajattelin, että tässä on iso hieno salkku, että se tulee kaikkeen maailman krääsää mukana, mutta hän täältä olisi tullut mitään. T6-ledit on tässä käytössä. Ledien toimintaikä on 100 000 tuntia. Ei hemmetti, tässä kyllä lukee, että tämä valaisisi 300-500 metriin. Eihän mä voi tätä käyttää missään. Persikka lain vastasta, jos mä tämän törkkäsen päälle tuolla ulkona. Oho. 5 tuntia kestää ladata, ja sitten sillä latauksella niin tämä toimii 20 tuntia, riippuen kuinka kovaa sä luukutat tällä. En minä halua tällaista käyttää, sitä on näin voimakas. No, katsotaan sitten itse lamppu. On hyvin painava. Tämä on siis metallia, siis hyvin paksua metallia nyt. Batterikotelo on täällä. Ja tämähän tosiaan toimisi myös akulla. Akku oli lisävaruste, jota ajattelin, että minähän sitä tarvitsee. Ja ilman akkua, niin tämä toimii 3A-paristolla. Mutta täytyy vieläkin sanoa, että rakenne tuntuu aivan uskomattomalta. Tämä on siis tosi, tällä voisi, niin kun tällä humautat johonkin, niin kyllä sattuu ihan varmasti. No siis tietenkin, hei, armeija käyttöön tarkoitettu vehe, niin tämä varmaan kestää pomminkin, jos se täällä niin pommin alle joutuu. Sitten haetaanpas 3A-paristoa ja kyllä jännittää tällä hetkellä. Näin, nyt on haettu paristot ja samalla luin ohjeesta, eli tämä valkoinen putki on tarkoitettu sille akulle sitten. Jos olette havainneet tässä viimeisen viikon aikana välähdyksen taivaanrannassanne, niin se on olen minä, kun minä laitan tämän lampun päälle nyt. Katsotaan nyt, paljonko on 6000 lumenes. No tää on ihan ok. Tässä pitäisi olla moodit, eli... Mikä mood? Voi helvettä! Joo, siinä tuli sos. Mä näen tähtiä vieläkin. Tää on ihan Mihin mä samperi, kun se heijastaa mun naamaa? Eli siis yksi painaus on päällä. Sitten sammuu. Sos. Eli hyvin lyhyitä näpäytyksiä. Niin vaihtuu tehot ja sitten tämä on se keila. Tästä saadaan spottivalo tai sitten pirun isoksi leviinee tämä. Mutta
On tämä siis kirkas, katso, niin kuin siis paperikin katoaa tänne ja siis mun käsikin alkaa höyrystymään tässä, se palaa tämän lampun voimasta. Niin tuota, mennäänpä kokeilemaan. No niin, rakkaat katselijani tai kuuntelijani, eli nyt me olemme täysin pimeässä olohuoneessa. Lamppu on säädetty spotille ja mä tajan osoittaa jonnekin tuonne pimeyteen. Aika hauska, siinä tulee neliö, eli niin täsmälleen sen niin kuin ledin näköinen, mutta siis tuota, minne mä kehtaan osoittaa ilman, että kukaan soittaa poliisit meikäläisen perään, on toinen kysymys. En minnekään, tota, täällä ei ole mitään, mihin mä voisin osoittaa tällä, että mä näkisin kuinka kauas. Sitten pikkuhiljaa suurennetaan tuota valokeilaa. Ja siis, tuota, siis minulla ei ole kattolampua päällä. Tämä, tuota, oikeasti on siis tämä typerä lamppu. Ei tämä ihan kamala. Siis, ei hemmetti. Siis mikään ei tee oikeuksia tälle. Tämä on ihan uskomaton. Kattokaa tuonne, mä en voi itsekään katsoa sinne. Ihan hullua. Ja nyt tässä on kyllä iso ongelma, kun tuota, nyt seistään tässä ikkuna edessä, niin mä ajattelin eka valasta tuossa pihaa ja katselin, että no joo, eihän se ole mitään. Ja sitten mä nostin sen lampun tuonne, te ette näe yhtään mitään, se on kaukana kerrostalo. Se koko kerrostalo valaistui tämän lampun voimasta. Ja nyt tuolla ihmisiä parvekkeilla katselemassa. Mä en tiedä, minne mä voin mennä, että voin testata tätä lamppua. Eli tota, nyt tehdään silleen, että mä lopetan kuvaamiseen nyt ja koitan etsiä jonkun paikan, jossa tätä laitonta lamppua voi testata. Ei näin tätä voimakasta valoa voi olemassakaan. Tuonne on 200 metriä tuonne metsään. Nyt olemme sitten metsässä, mutta valitettavasti, kuten nyt kuvasta näkyy, niin oikeasti lamppu on erittäin kirkas ja valaiseva, mutta tosiaan tämä puhelimen oma kamera ei sitä hyvin osaa näyttää. Mutta sitten kun otetaan ihan kuvia tässä näin, niin näistä kuvista saa jo vähän paremmin selville, eli kuinka hyvin tämä tosiaan valaisee. Ja varsinkin tämä, kun laittaa tämän spotiin, niin hitsi se näkyy kauas siellä metsässä. Et se on ihan uskomaton. Et jos vetää aivan täysin sen laajimman valokeilan, niin silloinhan se tietenkään ei yltä yhtä kauas se valo. Mutta tosiaan tämä pieni spotti, niin se yltää kyllä niin kauas, että mä en keksi mitään käytännön tarkoitusta sille. No niin, testit on testattu ja siis pyhä jysäys, mikä lamppu, ei tosiaan tällaista saa olla olemassakaan. Jokuhan käyttää tätä ihan varmasti johonkin väärin tarkoituksia aiheuttaa haittaa. Tässähän on tietenkin ne himmeämmät asetukset, siis eli tässä oli täysvoima, puolivoimaa, se low setting, sitten oli se tota, strobe, eli se on se tosi nopeasti vilkkuva tila, eli tarkoitettu just, että jos sun päälle hyökätään, niin sä voit sillä sitä sun hyökkää jää sokaista, ja se ei pysty oikein toimimaan mitään. Trust me, siinä ei voi toimia mitään, sun niin hemmetin kirkas. Ja sitten on erikseen se SOS. Ja kuljetusboksi toimii ihan näin, ja sitten tuosta noin sen saa vyöhön. Niin, mä paljon enemmän tykkäisin tästä vehkeestä, jos tosiaan tästä ei lähtisi tota aivan älytöntä tehoa, koska ihan varmasti siis joku menee tekemään tällä tyhmyyksiä esim. Tämänkin videon jälkeen ja ostaa tämän. Jos päädytte ostamaan tämän, siis alle 9 euroa armeijan taskulamppu, niin tota, en voi sanoa yhtään mitään. Kansi ehkä akku hommata, akullinen, kivempi ladata sitä, kun aina pistää uusia paristoja tonne sisään. Eli se about 2 tuntia, mä luukutan tätä täysillä koko ajan, tuolla kun mä testasin metsässä. Piti 2 tuntia kestää, mutta tietenkin pienimmillä voimakkuuksilla kestää huomattavasti pidempään. Mutta on se kuitenkin, että sä vaihdat sitten 2 tunnin välein tai 10 tunnin välein paristoja, niin ennemmin akku. Hommatkaa akku. Eli tähän meni tosiaan, täältä se lukee hyvin, 18650 akku menee tähän näin ja tosiaan sen saa sitten tähän kiinni. Hieno kotelo, tuo kotelolla mä en tule tekemään yhtään mitään, tämä vyötasku toimii aivan täydellisesti. Niin jos tosiaan hommatte alle 9 euroa, tätä saattaa saada alle 8 eurolla, niin älkää osoittako ketään silmiin
tällä saatte syytteet ties mistä pahoinpitelystä kuin pelkällä tällä valonvoimalla. Eikä saa käyttää lyömäesineenä, siis tämä painaa aivan älyttömästi, että ei tämä, tämä ei ole niin kuin semmoinen kiva rento taskulamppu, niin kuin minkä otat koiraa käyttämään tuonne mettään, mutta toisaalta miksi armeija taskulamppu olisi suunnattukaan siihen. Aivan älytön valoteho, aivan älytön kestävyys, joku ampuu sua kiväärillä, niin heitä tämä siihen väliin, niin kuin se kivääri tuhoutuu, etkä sinä. En mä voi muuta kuin suositella, mutta järjellä pitää osata käyttää. 6000 lumenee ja se etäisyys, mihin sen pienenkin keilan saa, on aivan järkyttävä. Niin, melkeinpä kuule mietin, että mä jätän koko videon julkaisematta, koska joku pöhkö kuitenkin menee tekemään jotain vääryyksiä. Kiitoksia kuitenkin, jos tämä päätyy julkisuuteen, niin kiitoksia tämän videon katsomisesta ja näkemiin. Hup, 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 hup